Miltä näyttää mies, joka ei kykene kohtaamaan omaa varjoaan? Mitä tapahtuu silloin, kun ihminen alkaa syyttää naista siitä, mikä hänessä itsessään on tukahdettua, pelättyä tai kiellettyä? Ja mitä tapahtuu silloin, kun moraali ei olekaan enää yhteydessä rakkauteen, vaan kontrolliin? Frollo ei ole vain klassinen pahishahmo. Hän on hahmo, joka näyttää hyvin tarkasti sen, mitä tapahtuu silloin, kun ihminen erottautuu omasta varjostaan niin täydellisesti, että alkaa nähdä oman pimeytensä jonkun toisen syynä. Tervetuloa Sinikka-analyysin pariin. Täällä sukellamme elokuvien, popkulttuurin ja median syvempiin kerroksiin. Jos elokuvien, hahmojen ja kulttuurin symbolinen analysointi kiinnostaa, liity heimoon ja ota kanava seurantaan. Claude Frollo on kiinnostava hahmo juuri siksi, että hän ei näyttäydy aluksi hirviönä. Hän näyttäytyy järjestyksen, moraalin ja kontrollin edustajana. Hän on mies, joka uskoo olevansa oikeassa, ja juuri siinä hänen vaarallisuutensa piilee. Frollo ei ole vain paha mies. Hän on mies, joka on rakentanut identiteettinsä niin vahvasti puhtauden, kurin ja pyhyyden varaan, ettei hän enää kykene kohtaamaan omaa ihmisyyttään kokonaisena. Hän ei kykene kohtaamaan sitä, että myös hänessä itsessään elää halu, ristiriita, himo, häpeä ja pimeys. Ja tämä näkyy jo paljon ennen Esmeraldaa. Se näkyy siinä, miten Frollo kohtaa Quasimodon. Elokuvan alussa Frollo tappaa Quasimodon äidin. Heti sen jälkeen hän on valmis tappamaan myös vauvan, aivan kuin haluaisi pyyhkiä pois koko muistutuksen omasta teostaan. Mutta häntä ei pysäytä oma omatunto, vaan arkkidiakoni, joka käskee häntä kasvattamaan lapsen. Ja juuri siinä hetkessä Frollossa aktivoituu pelko siitä, että hänen tekonsa nähdään ja että hänen sielunsa on vaarassa. Patsaat eivät oikeastaan tee hänelle mitään, mutta hänen oma syyllisyytensä tekee. Hän projisoi oman pelkonsa ulkopuolelle ja kokee, että koko katedraali katsoo häntä ja tuomitsee hänet. Ja siksi hän ei ota Quasimodoa hoiviinsa rakkaudesta, vaan pelosta. Quasimodon huolehtimisesta tulee hänelle eräänlainen moraalinen kauppa. Ikään kuin jos hän kasvattaa tämän lapsen, hän voisi hyvittää sen, mitä juuri teki. Mutta kun huolenpito syntyy pelosta eikä rakkaudesta, siihen sekoittuu helposti kauna, kontrolli ja väkivalta. Ja juuri sitä Frollon ja Quasimodon dynamiikka on. Quasimodo ei päädy sellaisen ihmisen hoiviin, joka aidosti haluaa hänen parastaan. Hän päätyy sen miehen vallan alle, joka oli valmis tappamaan hänet. Ja silloin syntyy hyvin vääristynyt dynamiikka, jossa sama ihminen, jonka pitäisi olla turva, onkin samaan aikaan pelon lähde. Sama hahmo, joka esittää pelastajaa, on myös se, joka aiheuttaa trauman. Tässä näkyy traumaattisen sidoksen logiikka. Quasimodo kasvaa sellaisen ihmisen vallassa, joka ruokkii hänen häpeäänsä, pienentää hänen maailmaansa ja opettaa hänet uskomaan, että ulkopuolinen maailma hylkää hänet, mutta että Frollon kontrolli on muka rakkautta tai suojaa. Frollo ei vain hallitse Quasimodoa fyysisesti, vaan myös psykologisesti. Hän rakentaa todellisuuden, jossa Quasimodon on vaikea erottaa toisistaan valtaa, pelkoa ja huolenpitoa. Frollo on pelottava hahmo myös siksi, että hän ei ole vain satujen pahis. Hän on todellinen arkkityyppi. Hän ei hallitse Quasimodoa vain fyysisesti pitämällä tämän erossa muista ihmisistä, vaan myös psykologisesti. Hän rakentaa Quasimodolle minäkuvan, jossa tämä on ruma, epämuodostunut, ei toivottu ja luonnostaan ulkopuolinen.
Hän opettaa Quasimodon uskomaan, ettei kukaan muu voisi koskaan rakastaa tai hyväksyä häntä. Ja juuri siinä kaasuvalotuksen voima näkyy. Ihminen alkaa katsoa itseään vallankäyttäjän silmien kautta. Tällöin kontrolli ei enää perustu vain siihen, että joku estää sinua lähtemästä. Kontrolli perustuu siihen, ettet enää edes usko voivasi lähteä. Ettet usko omaan ajatteluusi, omaan havaintokykyysi tai omaan arvoosi ilman sitä tahoa, joka sinua samaan aikaan pienentää. Ja juuri siksi Frollo on niin todellinen. Tällaisia hahmoja ei ole vain saduissa. Tällaisia dynamiikkoja on kaikkialla siellä, missä ihmistä opetetaan pelkäämään omaa ajatteluaan, epäilemään omaa havaintoaan ja pysymään uskollisena rakenteelle, joka pitää hänet pienenä. Frollo ei ole vain mies, jolla on ongelmia. Hän on arkkityyppi vallasta, joka haluaa määritellä toisen ihmisen todellisuuden. Ja samalla Quasimodo muuttuu Frollolle eläväksi muistutukseksi. Hän muistuttaa Frolloa siitä yöstä, siitä teosta, siitä synnistä, jota tämä ei halua kohdata. Hän muistuttaa Frolloa myös kaikesta siitä, mitä tämä pitää rumana, alempiarvoisena, hävettävänä ja poissuljettavana. Ja siksi Frollo projisoi paljon omaa varjoaan myös Quasimodoon. Hän kohtelee tätä kuin olentoa, joka täytyy piilottaa pois näkyvistä, pitää ylätiloissa, poissa maailmasta, poissa ihmisten silmistä. Ei siksi, että Quasimodo olisi itsessään vaarallinen, vaan siksi, että Frollo ei kestä sitä, mitä Quasimodo hänessä herättää. Ja sitten kuvaan astuu Esmeralda. Esmeralda ei synnytä Frollossa pahuutta, hän paljastaa sen. Hän ei luo Frollon sisään mitään sellaista, mitä siellä ei jo olisi. Hän ei istuta häneen halua tai ristiriitaan, vaan tuo näkyväksi sen, mikä on ollut siellä koko ajan, mutta minkä Frollo on yrittänyt tukahduttaa. Tässä kohtaa Frollon hahmo muuttuu erityisen kiinnostavaksi, koska kyse ei ole rakkaudesta. Kyse ei ole siitä, että hän näkisi Esmeraldan ihmisenä ja rakastuisi tähän. Kyse on siitä, että Esmeralda aktivoi hänessä jotakin, mitä hän ei pysty kantamaan. Mutta on myös tärkeää huomata, ettei Frollon suhde Esmeraldaan synny tyhjästä. Hänellä on jo valmiiksi vihaa mustalaisia kohtaan. Esmeralda ei siis ole hänelle vain nainen, joka herättää hänessä halua, vaan myös osa ryhmää, jonka hän on jo valmiiksi määritellyt alemmaksi, epäilyttäväksi, moraalisesti vaaralliseksi ja tuhottavaksi. Ja juuri siksi Esmeraldasta tulee hänelle niin sietämätön hahmo. Hän ei projisoi tähän vain omaa tukahdettua haluaan, vaan myös koko sen ideologisen vihan, jonka varaan hänen maailmankuvansa on rakentunut. Esmeralda ei ole Frollolle vain nainen. Hän on nainen, johon hän voi projisoida sekä halunsa että vihansa. Sen sijaan, että Frollo pysähtyisi itsensä äärelle ja kysyisi, mitä minussa heräsi, hän tekee sen, minkä moni omasta varjostaan erkaantunut ihminen tekee. Hän projisoi. Hän siirtää vastuun ulkopuolelle. Hän tekee Esmeraldasta syyllisen omiin tunteisiinsa. Hän alkaa nähdä tämän viettelijänä, syntinä, uhkana, häiriönä pyhälle järjestykselle, mutta todellisuudessa uhka ei ole Esmeralda. Uhka on se, että Frollon oma itsekuva alkaa murtua. Hän ei kestä sitä, että hänen sisällään on jotakin, mikä ei sovi siihen rooliin, jonka varaan hän on minuutensa rakentanut. Hän ei kestä sitä, että hänen pyhyytensä ei ehkä olekaan kokonainen totuus, vaan osittain myös suojamuuri. Ja siksi hänen on helpompi tehdä toisesta ongelma kuin kohdata oma sisäinen ristiriitansa. Tässä Frollo edustaa hyvin puhdasta varjoarkkityyppiä. Hän on hahmo, joka ei siedä sitä, mitä ei voi kontrolloida. Quasimodo täytyy piilottaa, Esmeralda täytyy alistaa tai tuhota, oma halu täytyy nimetä synniksi toisessa ihmisessä.
Ja juuri tässä kohtaa Frollon hahmo alkaa heijastaa myös laajempaa kulttuurista rakennetta. Kun mies ei kykene kohtaamaan omaa haluaan, omaa ristiriitaansa tai omaa vastuutaan, nainen tehdään ongelmaksi. Nainen täytyy peittää, vaientaa, poistaa näkyvistä tai syyllistää, jotta mies ei joutuisi kohtaamaan itseään. Toisin sanoen naisen olemassaolosta tehdään uhka, jotta miehen sisäinen käsittelemättömyys voisi pysyä piilossa. Frollossa tämä logiikka näkyy äärimmäisessä muodossa, mutta koska hänen vihansa kohdistuu myös tiettyyn ihmisryhmään, kyse ei ole vain henkilökohtaisesta pakkomielteestä. Kyse on myös siitä, miten valta tarvitsee viholliskuvia. Se tarvitsee ryhmiä, joita voidaan pitää epäpuhtaina, vaarallisina tai moraalisesti alimpina, jotta oma kontrolli näyttäytyisi oikeutettuna. Ja samalla hänen suhteensa uskontoon ja moraaliin paljastuu hyvin vääristyneeksi. Frollo ei ole oikeasti yhteydessä pyhyyteen, vaikka hän kuvittelee niin. Hän on yhteydessä kontrolliin. Kun hengellisyys irtoaa rakkaudesta, se ei enää vapauta. Se alkaa hallita. Se alkaa tuomita. Se alkaa oikeuttaa vallankäyttöä. Frollon moraali ei suojele ketään. Se suojelee vain hänen valheellista minäkuvaansa. Ja ehkä kaikkein tärkeintä on myös tämä. Uskonto voi olla kaunis asia, mutta uskonto ei poista varjoa. Se, että ihminen puhuu pyhyydestä, moraalista tai Jumalasta, ei tarkoita, että hän olisi kohdannut itsensä. Se ei tarkoita, että hänen tiedostamaton pimeytensä olisi integroitunut. Ja juuri siksi väkivaltaa, pahoinpitelyä, kontrollia ja vallankäyttöä näkyy edelleen myös uskonnollisissa yhteyksissä. Ei siksi, että itse usko olisi automaattisesti väärää, vaan siksi, että usko ei itsessään poista tiedostamatonta. Jos tavallisen egon päälle rakennetaan vielä hengellinen ego, ihmisen voi olla entistä vaikeampi nähdä itseään rehellisesti, koska silloin henkisyys tai uskonto antaa illuusion valosta, illuusion puhtaudesta, illuusion siitä, että minä olen oikealla puolella, joten minun ei enää tarvitse katsoa omaa varjoani. Ja juuri siksi Frollo on niin vaarallinen. Hän ei ole vain mies, jolla on valtaa. Hän on mies, joka käyttää pyhyyden kieltä suojellakseen kohtaamatonta pimeyttään. Ja silloin uskonto ei enää avaudu rakkaudeksi, vaan muuttuu panssariksi, jonka sisältä käsin ihminen voi tehdä paljon pahaa tuntematta itseään pahaksi. Ja ehkä kaikkein traagisinta on se, että Frollo on koko ajan oman tuhonsa arkkitehti. Se sama paikka, jossa hän otti Quasimodon äidin hengen, muuttuu symbolisesti myös paikaksi, jossa hänen oma sielunsa alkaa tuhoutua. Siinä hetkessä karman sykli tavallaan käynnistyy. Hän luulee voivansa kontrolloida seurauksia, peittää tekonsa, hallita toisia ihmisiä ja pitää kaiken omissa käsissään. Mutta juuri ne teot, joilla hän yrittää säilyttää valtansa, alkavat rakentaa hänen tuhoaan. Jos Quasimodo olisi kuollut, Frollo ei ehkä olisi joutunut kohtaamaan omaa varjoaan samalla tavalla, eikä hänen tuhoutumisensa olisi tapahtunut juuri niin kuin tapahtui, mutta koska Quasimodo jäi elämään, hänestä tuli jatkuva peili, jatkuva muistutus, jatkuva todiste siitä synnistä, jota Frollo ei koskaan käsitellyt. Ja sama pätee Esmeraldaan. Hänkin on peili. Hänkin paljastaa jotakin, minkä Frollo olisi halunnut pitää poissa näkyvistä. Lopulta Frollo ei kaadu siksi, että joku ulkopuolinen voima yksinkertaisesti tuhoaisi hänet. Hän kaatuu siksi, että hän on itse rakentanut koko järjestelmänsä valheelle. Hän on itse luonut maailman, jossa valta korvaa rakkauden, kontrolli korvaa vastuun ja moraali korvaa rehellisen itsetutkiskelun. Ja sellainen järjestelmä ei voi kestää loputtomiin. Siksi Frollo ei ole vain Disney-pahis. Hän on arkkityyppi.
Hän on kuva ihmisestä, joka pelkää omaa pimeyttään niin paljon, että alkaa tuhoa muita paitsi itseään. Hän näyttää, miten tukahdettu halu voi muuttua kontrolliksi, miten häpeä voi muuttua vainoksi, miten syyllisyys voi muuttua valepyhyydeksi ja miten ihminen voi lopulta tulla oman varjonsa syömäksi, jos hän ei koskaan uskalla kohdata sitä. Varjo on meissä kaikissa, mutta mitä enemmän ihminen kohtaa oman pimeytensä tietoisesti, sitä vähemmän hänen tarvitsee projisoida sitä ulkopuolelle. Frollon pelottavuus ei synny vain siitä, että hän on paha, vaan siitä, että hänen varjonsa on täysin kohtaamaton. Ja juuri varjo on se paikka, josta maailman pahuus ja psykologinen kärsimys saavat alkunsa. Niin kauan kuin emme yksilöinä tai kollektiivisesti uskalla kohdata tätä paikkaa itsessämme, se alkaa märkiä ulos meidän kollektiiviseen todellisuuteemme. Se näkyy myös siinä, että ihmiselle alkaa rakentua vääristynyt minäkuva, käsitys itsestä, joka ei perustu siihen, kuka hän oikeasti on, vaan siihen, mitä pelko, häpeä ja tiedostamaton varjo hänessä muovaavat. Ja ehkä juuri siksi Frollo tuntuu edelleen niin voimakkaalta hahmolta, koska hän ei ole vain satujen hirviö. Hän on muistutus siitä, mitä tapahtuu, kun ihminen rakentaa koko identiteettinsä sen varaan, ettei hänen koskaan tarvitsisi nähdä itseään kokonaan. Kiitos kun kuuntelit Sinikka-analyysin. Sukellamme taas ensi sunnuntaina uuden analyysin pariin. Nähdään silloin.